tällä kylällä. Mä näytin ton äskeisen videoklipin, minkä mä tohon laitoon. Ja se mä laitan sitä erillisellä videolla. Niin, siinä mä rupesin tämmöstä Suzuki VW-märkkää. Olis tarkoituksena kunnostaa toi putki. Häyrän takia siinä yhdessä vaiheessa, niin kun kuvasin, kun se ei nähdä, niin tulla. Pitäis nyt jatkaa sitten. Tehdään silleen. Mä laitan sen tähän. Sen kameran. Mä laitan sen tankin tonne. Se siinä, kun se katkesi se videon kuvaaminen aiemmin. Niin mutta tossa on se kytki juttu, jos ei joku tiedä. Mutta se video siinä aiemmin katkesi kun se ei nähdä, niin se johtui siitä, kun tässä oli porukka käymään. Niin, ei pysty sen takia putkeen kuvaamaan kaikkea. Lähtisiköhän se jo pelkillä käsi. Sitten vaihtelin ruuvuja tai muuttereja. Nyt pitää saada tänne päin. Tuo taas pois. Laitahan toi tosta kasaan. Saiskohan tää on semmoisella kympillä au. No. Avataan pihreillä. Tuo jo. Tehdään sorra. Saa kaikista. Vähän näitä tänne voi tulla mukana, kun
tossa tason pihalla seissyt jonkun aikaa. Tosin tätä... Mitä joku... Mikähän se olikaan? Mä nyt en taas muista. Joku kumminkin... Niin viimalla uudestaan kasahan, kun... Se on just siinä lohkot uudestaan kasahan, kun sieltä tuli sivuota elimää. Mä nyt en muista. Tohon. Tosi tästä ei tuu mikään tiampoo, että... Ihan pihat perinteen se piharaasinkin. Ja toi piuha, se pitää... ottaa irti. Se olisi kaharu. Ottakaa, se on hiukan. Mun mielestä tää oli. Tarpeeksi pieni. Tästä pikaisesti noin pari ruuvita auki. Katsotaan sitten vähän uudemman kerran. Tosin, joo. Nyt on ensimmäinen irti. Voitaisiin katsoa ihan ruuvin paikka.
ratas takas paikallensa. Se on vielä yhden ruokilla kyllä.